altistinen. Vain lievästi. Sä oot ollut toukokuusta asti raittiina, vai oletko? Vuosi sitten toukokuusta, muista se. Joo. Niin. Olen kyllä. Valitettavasti. Miltä on tuntunut? No ihan paskalta. Olisi paljon kivempaa nauttii. Pitäis nollaa aivot silleen kerta viikossa. Mut ei pysty, kun piti vetää koko ajan. Ja sit lääkäri sanoi, että nyt ei kannata. Ja sit mä oletin kuitenkin, että syvällä sisimmässäni niin koen, että musiikki on itselle tärkeämpää kuin A-tuoppi, siis A-tuoppi jossain joku kulmakapakasta jotain. Mitä sä sitten nykyään juot, kun sä et juo alkoholia? No kaffee. Limu. Koket Zero on ihan hyvä. Se on musta parempaa kuin laittikola. Sitten kinkerale ja sitten vettä. Oletko sä vielä huolissasi terveydestäsi? Mulla on sellainen paha tapa, että jos mulla on vähän pääkipu, niin mä kelaan, että mulla on joku aivosyöpä. Se on mun niinku... Se on mun niinku tällainen... sairaus. Se on mentaalinen sairaus. Luulosairaus. Ja mä oon 3-1, ettei mun mitään hätää. No mitä selibaat jakselee? Hyvinhän se jakselee. Siitä on tullut oikein sellainen niinku... Se on niinku läheinen kumppani. Mulla siis niinku sovittiin just Stefan Lindforsen kanssa, että meillä on sellainen selibaattisuhde. Meillä on platoninen suhde ja se vahtii, että mulla pysyy selibaatti päällä. Miten se vahtii sitä? Se kontrolloi mun epäpyhiä ajatuksia. Ilmeisesti tyttöystävää ei ole tällä hetkellä. Ei tule eteen ketään sellaista, joka haluaisi viettää mukaan aikaa. Voi olla, että johtuu siitä henkilökohtaisesta hygieniasta, mä en ihan varma. Niin sä oot pitkiä aikoja ilman suihkua? Joo. Ajoittain. Mutta ei siis... Nehän sitten kolahtaa, ei se ole silloin metska. Tai mulla ei alkaa sellainen barjaagaminen furana koskaan. Tai kun on, 2 kertaa.